Tampereen Lätterin kokoonpano maalissa totutusti kapteeni Mikko Kaveen puolustuslinja vasemmalta. Salo, Kuoppala, Räsänen ja Heikki Aho. Keskikentällä tuollainen kolmen ryhmittelmä Mika Nenonen, Tero Koskela ja Pasi Salmela. Heistä Nenonen ehkä hieman yllätysveto. Kärjessä vasemmalla Ville Lehtinen, keskellä piikissä Sakari Saarinen ja oikealla Jari Niemi. Ja Pjunik Jerevan. Tämä nyt on oletettu kokoonpano ja suokaa anteeksi, jos muutama nimi menee hieman vikapuilleen, mutta maalissa kuitenkin Karagesian venäläinen maalivahti, puolustuslinjasta löytyvät Mkrtsian, Bilibio, argentinalaisverta, Stevanovic, Jugoslaviasta ja Traore. Keskikentällä Minasian, Cisterna, vasemmalla Artur Artavaskaramian ja oikealla Atonian. Kärjessä Diawara ja Arman Karamian. Ja ottelu on valmis alkamaan. Tässä vielä vaihtopenkki. Siellä Tampereen vaihtopenkillä istuskelee Chico Jelm, joka joukkueen kapteenina on laittanut siis joukkueensa sellaiseen kokoonpanoon, että ei siitä nyt suuria yllätyksiä löydy. Mika Nenonen on nostettu tuohon keskikentälle. Ehkä siellä haetaan hieman hyökkäävää kokoonpanoa, ja niin on Chico Jelm sanonut, että vaikka tärkeää on pitää se Pjunikin maalitili nollissa, niin kyllä hyökkäämään lähdetään. Ja Tampere United siis sinisissä peliasuissa, siellä heti kärjessä numero 13, Sakari Saarinen. Ja Tero Koskela. Tammelalaisyleisö elää mukana tilanteessa ja vapaapotku on noin 23 metristä. Lähdetään muurin ylimmästi kokeilemaan, ei sieltä. Nyt en oikein tiedä, mitä siinä yritettiin, että vauhti oli sen näköinen, että muurin yli yritetään, mutta jonkinlaista välipalloa siitä sitten tuli, että siihen puolustuksen ja maalivahdin väliin, mutta ei se ollut kyllä mistään kotoisin. Tässä Stevanovic antaa hyvin pystyyn ja pääseekö siihen ensimmäisenä jerevanilaispelaaja? Kyllä pääsee ja pallo maalissa 1-0 johtaa Jerevan maalin tekijä tämä Arman Karamian. Juuri se sama mies, joka on 9 maalia jo iskenyt 7 pelissä ja se tuli aika yllättäen tuo tilanne. Eli Stevanovic tuo Jugoslavian keskikenttäpelaaja, joka jo äsken oli antaa aika hyvän syötön kärkeen ja nyt sitten löytyy se reikä sieltä ja Kuoppala ei tähän pallon aivan ehdi ja Kaveen myös on hieman myöhässä ja Kuoppala ei voi kun katsoa, kun pallo liikkuu omaan maaliin ja maalin tekijänä Arman Karamian ja nyt on sitten tilanne se, että Jerevan johtaa 0-1 tai 1-0. Eli reipas puoli tuntia oli pelattu ja nyt on sitten pieni vuori, tai ei nyt vielä mikään vuori, mutta pieni kukkula ainakin jo Tampereella kiivettävänä, että tästä peli käännetään kentällä Jerevanille, joten sen suuri. Ja peli jatkuu, koska Niemi ei ole paitsiossa. Hän pääsee aivan yksin maalivahdin kanssa, mutta jälleen syliin siihen Karagesianin syliin. Jerevanilaispuolustus odotteli paitsiovihelystä siellä, nimittäin tuli toinen Tampereen Unitedin pelaaja ylös, mutta hyvin katsoi tilannetta näin, että Niemi ei ollut paitsiossa. Ja tässä tilanne uudestaan yrittää tuon etukulmaa kohti, mutta kyllä se menee kuitenkin sellaisiin. Ja näin on ensimmäinen puoliaika pelattu. Tampere United 0, Pjunik Jerevan 1, eli toiselle puolelle. Ja Tampere lähtee nyt sitten yhden maalin tappioasemassa. Ja sitä lähdetään Aho numero 19 ja kentälle tullut sitten tilalle numero 4 Lee Jones. Ja tässä ensimmäisen puolen statistiikka, eli 32 minuuttia oli pelattu, kun Arman Karamian vei Pjunik Jerevanin 1-0 johtoon. Ja näin alkaa toinen puoliaika sitten Tammelan stadionilla. Minasian laittaa pystyyn Diawaralle. Diawara vastaa Jones. Jones kävelee siinä Diawaran yli, mutta Diawara pitää palloa keskittää takatolpalle. Nyt on Karamian aivan vapaana ja pääsee ampumaan ja peli on 2-0. Aivan vapaasti pääsi sieltä toinen Karamian, eli Artavaiset Karamian ampumaan.